Emupäätöksestä löytyy samanlaisia valuvikoja kuin rahamarkkinoiden vapauttamisesta ja ekukytkennästäkin. Torjumalla neuvoa antavan kansanäänestyksen ja ajamalla tiedonantomenettelyä hallitus on osoittanut, että se pelkää kansalaismielipidettä eikä yritäkään hakea emulinjalle yleistä hyväksyttävyyttä. En ole oikeastaan Suomen rajojen ulkopuolella tavannut kertaakaan tämän valtiovarainministerin urani aikana, vaikka Suomen asioista usein puhunkin, noin syvää epäuskoa suomalaisuutta kohtaan kuin mitä keskustan ryhmäpuheenvuorossa osoitettiin. Päinvastoin. Mitä itse tuntoon tulee, niin olihan meillä sitä 80-luvun lopulla hurjasti silloin, kun rahamarkkinoita vapautettiin. Niin hurjasti, että pienetkään tai suuretkaan varoitukset eivät menneet perille. Me kuvittelimme olemamme Euroopan Japani. Oppositio maalaa vielä suurempia kauheuksia kuin koskaan ennen. Puheenjohtaja Aho, onko teillä selän takana devalvaatiokortti vai ei? Pitää muistaa, että jos ei olisi voitu käyttää valuuttakurssin muutosta 90-luvun alussa, meidän kansantuotteemme romahdus olisi ollut miltei kaksinkertainen siihen verrattuna, mitä nyt tapahtuu. Ja kysymys on nyt siitä, onko hallituksella olemassa selkeä suunnitelma, selkeä käsitys siitä, miten tällaisessa häiriötilanteessa toimittaisiin. No nyt me saimme vastauksen sitten siihen, mitä kysyin. Eli puheenjohtaja Ahon selän takana on edelleenkin devalvaatiokortti. Eli halutaan jättäytyä emun ulkopuolelle, jotta olisi myöskin devalvaatiokeino käytettävissä. Haluan sanoa suoraan, että pääministeri esitti nyt kyllä pahantahtoisen ja väärän tulkinnan siitä, mitä sanoo. Halusin tuolla vertauksella 90-luvun alun tilanteeseen sanoa, että meillä on pois käytöstä yhteisvaluutan olosuhteissa merkittävä osa niistä keinoista, joilla 90-luvun alun lamaa korjattiin. Mutta selitys näytti vain pahentavan tilannetta. Pääministeri syytti keskustaa myös vastuunpaosta ja kansan pelottelusta. Esimerkiksi kelpasi Seppo Kääriäisen värikäs luonnehdinta emusta, joka hänen mukaansa merkitsisi julmaa liittovaltiokehitystä. On se tosi julmaa. Näinkö siellä Ylä-Savossa edustaja Kääriäinen tätä asiaa esittelee? Tämä on pimeää pelottelua. Tämä on pimeää pelottelua. Te maalaatte mörön seinälle ja joudutte sitä sieltä itse vielä pyyhkimään. Äänestyksessä on annettu 135 jaa-ääntä, 61 ei-ääntä, 1 tyhjä ja poissa 2. Äänestyksen tulos on selvillä. Se vastasi hyvin minun odotuksiani. Eli hallitusrintama piti hyvin. Tästä pitää katsoa eteenpäin ja vahvistaa Suomen mahdollisuuksia selviytyä emuoloissa. Se vaatii sitä, että me kehitämme työmarkkinajärjestelmäämme, luomme siihen joustavuutta ja toisaalta sitä, että valtion talouspolitiikkaa eli finanssipolitiikkaa kehitetään sillä tavoin, että voidaan ottaa vastaan myöskin huonompia aikoja emuolosuhteissa. Sauli Niinistö, miltä tuntuu? No ei miltä erityiseltä. Tätä asiaa on käsitelty aika moneen kertaan ja tuloskin oli ennakoitavissa. Nyt vaan tästä sitten lähdetään eteenpäin hetken päästä suureen valiokuntaan ja selostamaan seuraavaa Luxemburgin kokousta, joka ensi tiistaina. Ei tunnu oikein historialliselta päätökseltä vai? Kyllähän tämä prosessi sinänsä on kaiken kaikkiaan aika lailla historiallinen, mutta se jatkuu. Miltä tuntui hävitetty äänestys? No, politiikassa vähemmistöön jääminen ei aina ole häviämistä. Miten niin? No, joskus historian vaiheissa sitten, kun jälkikäteen katsotaan, niin jotkut päätökset, taloutta koskevat päätökset saattavat näyttää jälkikäteen toiselta. Olen joskus itsekin ollut sillä puolella, että olen joutunut jälkikäteen toteamaan, että olisi ollut kenties viisasta menetellä toisin. Mä pelkään, että nämä riskit, joita tähän päätökseen liittyy, tulevat olemaan seuraavan vaalikauden ehkä vaikeimmin ratkaistavia kysymyksiä. Keskusta on nyt todennut, että emu kakku on pahan makuinen eikä halua siihen koskea. Ehkä me näemme sitten jatkossa, että alkaako se maistua.
Emu-viikko on nyt siis takana. Äänestystä tänään eduskunnassa seurasi politiikan toimittajamme Matti Maunu. Suuri päätös, mutta tiedetäänkö mitä itse asiassa on nyt edessä? Niin, kyllä hämmästyisi pieni kulkija, jos tietäisi, kuinka epätietoisia tässä asiassa ollaan. Suomenhan piti mennä emuun korkean koron maana, mutta nyt näyttää siltä, että eurosta tulee heikko. Tämä johtuu siitä, että siellä on heikon talouden maita, kuten Italia ja Espanja muun muassa. Kun etukäteisarviot näin paljon heittävät, niin ei todella tiedetä, missä mennään. Lisäksi eduskuntahan politisoi sen keskustelun, jossa yritettiin keskustella siitä, että mitä kriisitilanteissa voitaisiin tehdä. Pääministeri Lipponen leimasi keskustan D-puolueeksi ja esitti muutaman aika värikkään vertauksen.